Bastian, sit se vittu screen. Kas niin? Se on värisevä pikkupätkä Duke. Ja täällä on heti sammakko mua vastassa. Näin lämmin tervetuloa. Ja toivotus on tälläkin tasolla. No, ammu nyt saa. Helikopteri! Ei! Mitä? Mikä paikka tää oikeesti on? Kauhea. No, siellä on helikopteri. 3 in 1. Ai täällä on nyt näitä akmelat. Kato. Noniin. Ai jaa. No tää on aika törkeä. Noniin. Boom. Ei tottu yhtäkään sun. Taste my pasta. You stupid robot. Pikku Venäjä. And here is a space dog. Ja saatiin taas Duke Nukemin varekopio. Ui jättä. Noniin. Ai, siellä on sammakko. Aina tervepä terve. Eiks mä pysty ampumaan sua? Come on, oh come on. Come on. Nami. Okei, tässä tasossa ei kyllä anneta yhtään liikaa sitä helppiä. Okei, tosta mun ei siinä kuulu mennä takaisin. Siinä menis ikä ja terveys, no terveys nyt ainakin menis. Tää oli tärkeä paikka. Sporttipoika. Pakokauhu, hui. Duke Nukemilla on aika paljon näitä kuumottavia tilanteita. Se on aika jännä, kun tää Duke tulee niinku yhtä iloiseksi siitä, että tää kerää yhden ilmapallon, kun näyttää 100 jalkapalloa. No, svässä. Älä on noin niiressä, kato. Et sä voit juosta, kun vaan kananoihin syöttästä. Missä sun saavat? They are not here. Katsotaan vielä yksi paikka, jos siellä sattuisi olla. Ei, mutta siellä se ei. Ahaa, mutta täällä on jotain. No tää on ainakin vihollisia. Joka ei osaa ampua seinän läpi. No, mutta sit tommosella lattialla pystyy. Tää joku vaasima. Jos on sammutettu. Noin. Duke, you used to make me laugh. But now you're beginning to upset me. You will not last long. Ai. Voi harmi, masennutko sä? Aha, täällä oli tänään superkingi. Näitä vähän hyppyjä. More firepower! Noniin. Ei, mutta vaikka se vähän masentti, kyllä mä voin vähän puhutella sitä. Okei, mä jaksan. Ai, mutta kun mulla on nää hyppykengät, niin mähän sit hyppään korkeammalla ja just lyön pääni tommoselle liekkiin. Vaikka liekkiä ei voi lyödä päätä, polttaa ainakin. Mikäs helikopteri toi on, näkee seinien läpi? Seivataan kakkoseen. Perseesi on ajellut. Onneksi olkoon. Hetkinen! Ai jaa, toi oli ton kovemman tason molestoja. No ei! Älä nyt 3 kertaa sotata ittees tohon samaan peikkiin. Se ei ole järkevää, Duke, ei. No.
Nää poppallot on kyllä ärsyttävää, kun näitä ei voi edes tuhota. No ei. Tää vaikka tappaa mut kohta taas. Ei voi. Siinä meni ilmapallo. Miten tuon ohi pääsee ilman satupekka? Ei miten. Ei. Sit kun on henki kyseessä, niin sitten mä pääsen vasta. Sammakko! Hei! Mene pois! Ai! Pekka on saanut pullatuuniin. Tulenkin minä. Takakautta. Sitten kun on henki kyseessä, niin saa... Voi jumalauta! Pitikö sun nyt tänne? Pilaamaan ihan kaikki. Tuota piikkipalloa ei taas näy. Sama juttu kuin Genesis. Ei näy. Mut vasta sitten kun mä menen sinne, niin se spawnaa siihen. No ei, mutta toi seinämappi ei tuu tänne, koska sehän katos ruudulta. Silloinhan se lakkaa olemasta, eiks vaan? Näitä seinämappeja on kyllä aika paljon. Varmaan haluut ostaa sen, kun mä otin niistä aika noloin kuvan viime osassa. Mitä? Tässä on missä? Täällä on Acme! Oi. Oli niin lähellä asti tässä veneet. Mä oon oppinut sen, että noita härveleitä ei kannata mennä sörkkimään ilman niitä käsiä. Ai. Helikopteri jääty. Ei jäätynytkään. Please. Eikö mulla on tää käsi? Ai jaa, mä oon tehnyt tälle hienosti noin pistetkin niinku heijastu tuon vedenpinnan. Mitä voidaan päätellä, niin toi tukkakin sitten näkee nää pisteet itse. Yleensä se on semmonen, että kun kuolee seuraavasta, jotain peli tietää sen sitten, niin yleensä se laittaa mahdollisimman raukan vihollisen tulee ja tappaa. Juuri kun sanoin. Ui! Mitä vi... Ei! Niinku sammakon. Sammakko on aina se, joka tappaa mut. Sammakot on niin raukkoja. Hienosti tehty noin vedetkin, kun... Jos on niin alhaalla, ettei se on generoinut niin sit toi näyttää vaan mustaa ja valkoista toi vesi. Tää on semmonen taso, että tätä kannattaa pelata kaikkien käidy korvista. Mut mites nää Acmet oikein on? Mä hypin semmosen päällä, se ei kievohdakko, mut sit kun mä niin kävelen semmosen alta, niin sittenhän se vasta tippuu. Nyt tuhotaan sen tyypin vetkään. Enää ei pysty soittamaan kuvapuheluta äidille. Heti kun sanoin ton, niin toi vihainen ilme tuli tuohon näytölle, että mä rekaan se on webcam. Mistä sä nyt tiedät, missä mä liikun? Ui. Mistä nopeasti tää on? X-stä. Ai joo. Oi ja! En säikähtänyt, eikä oli sillä... Oliks onks tää laite nyt rikki vai? Mut sit kun mennään hypätään ja ottaa toista katosta kiinni, niin sit se on The final challenge is ahead. Dr. Proton's secret. Lunar Fortress. Okei, mennään sinne. No mitä tästä opittiin, niin varmaan toi tohtori oikein rakastaa näitä juoksuttajia. Tai sit se on vaan niin laiska, että ei osaa kävellä mihin. Läskitiedemies. Oh come on. Oh come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Duke hyppää. Come on. Montakohan kertaa mä oon jo sanonut come on. Mä oon vaan sanottu aika monta kertaa. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Mitäs täällä on? Oi jes! Yeah! Kiitos. Tän
Taas on ainoa hyvä paikka. Come on! No siellä oli sammakot ainakin, jos ei ollut. Niin kuolettaa nyt jo. Mutta eipäs olekaan. Hän löysi atomin. Ja on itsestään hyvin ylpeä. Tässä on se haaste. Excuse me, but... What the fuck are you doing? Ai jaa. Ja näin otti tää boss fightti mut vastaan. Boom! Haha, in your face. Pakene vaan! Mut vielä mä saan sut kiinni. Mihin sä nyt menet? Sinne meni. Pakeni taas. Ikinä uskalla tapella. Press any key. Duke, your lucky ways, enemy. I see now how best to be rid of your pisky presence. There is no place to hide from me. Running back to Earth will not save you. But escaping to the Earth's future will. Then my Tetchbot army can build and return victorious. Not if I can find a ways to stop you. Even if I have to follow you into the future. Eli nää on jossain keskustelussa taas, niin vaikka toi tohtori oli taas lentänyt toiselle planeetalle tai maahan takaisin tältä kuusta. Et onks tänään taas joku videopuhelu käynnissä? Lunar Ass. Aivan mahtava. Ennätyspisteet. Hakkaa jokaisen kilpailija. Kyllä.